No niin, tervetuloa OBS Studion näytönohjaimen opasvideoon, hyvin rautalankaversio siitä. Ja mistä lähdemme, niin on tietysti se, että lataamme OBS Studion koneelle, ja sehän löytyy tietysti OBS:n sivuilta. Noin, ja täältä sitten löytyy nämä vaihtoehdot mille käyttöjärjestelmälle, ja otamme tietysti Windowsin, kun tietysti, mutta mulla on Windows, niin klikataan Windows ja se alkaa sitten sen lataamaan. Siinä pieni hetki vierähtää, riippuen koneesta ja nettiyhteydestä enempi. Sitten voi se avata tuosta kansiokuvakkeesta. Noin, sieltä se löytyy, Op Studio. Suosittelen, että jos sulla on virustorjuntaohjelma, niin skannaamaan sen virustorjuntaohjelmistolla. Esimerkin tuolta noin, eli sulla varmaan saattaa näkyä niin kuin tämmöinen musta ruutu. Niin ja täällä jos ei ole mitään, niin tänne saat lisättyä, painat plussaa. Tähän sä voit kirjoittaa, niin kuin, mikä kuvaa niin kuin sitä tarkoitusta. Niin minä kun laitan sen kuvan, laitan tähän vaan, että kuvassa. Näppä OK. Se tulee tänne näin. Sitten sä voit mennä tänne työkalut valikkoon, ottaa sieltä ja automaattinen määritystoiminto. Täältä se antaa sulle vaihtoehdon. Tästä sä voit valita mikä niin kuvaa sinun käyttötarvista parhaiten. Itse laitat, että optimoit tallentamiseen. Sitten vaan seuraava. Ja siinä se nyt antaa tuommoista, mutta voi vaan klikata. Ja pannaan, että ota käyttöön. No niin, se on siellä OK. Sitten mennään tähän lähteet osioon. Täältä sulla ei näy mitään, niin painetaan vaan plussaa. Ja täältä sitten näytön kaappaus. Ja tähän voit kirjoittaa mitä sitten niin kuin haluat. Minä laitan tähän, että web. Ja enpäs laitakaan webcam, vaan että ihan nyt vaikka, että hei. Ja luo uusi. Täältä sä voit, jos sulla on jo olemassa oleva, niin sä voit valita, että klikkaat, että olemassa oleva ja voit täältä valita, mutta että mennään tämän luo uusi mukaan, sitten OK. Ja kaappausmenetelmä voi antaa olla automaattisen. Minä näihin muihin asetuksiin sen kummemmin tämä puutuu, että tämä on ihan rautalankaversio. Täällä on sitten tärkeä kohta, valitse kaapattava näyttö, niin mulla on 2 näyttöä. Jos sulla on useampi näyttö, niin täältä sitten voi valita. Ja itse otan nyt tuon vasemman puolimmaisen itselle. Noin, ja nyt sinne tuo ja kaappaa kursori. Katso, että siinä on kruksi. Ja sitten vaan OK. Noin. Ja se näyttää tältä. Sitten lisätään se videokamera. Eli taas plus painiketta, täällä lähteet näkymässä ja täältä sitten videokaappauslaite. Tähän mä kirjoitan nyt vaikka sen webcam. Ja tässäkin taas on, että jos on jo olemassa oleva, niin voi klikata tosta ja valita sen, mutta mennään tämän pidemmän kaavan mukaan. OK. Aha, se on näköjään mulla jo käytössä, niin kuin onkin. Ja panen tuohon ykkösen ja OK. Ja täältä sä voit valita sitten sen kameran. Jos sulla on useampi kamera, niin mulla ei ole nyt kuin tuo 1, eli se saa olla. Ja sitten vaan, minun kuva nyt ei tuossa näy, kun mulla on tuo huppu tuon kameran päällä. Mutta sulla ei ole mitään huppua siinä, niin
Ja tässä on sitten kaikennäköistä tämmöistä säätöä, mutta että mennään ihan näillä peruskuvioilla. Ja ok. No niin, nyt näet, että täällä on tämä videokameran kuva tullut. Nyt on tärkeää sitten katsoa tänne, että jos tilanne onkin tämä, että tämä webcam, eli tuo videokaappauslaite, onkin tämän alapuolella täällä lähteissä, niin sitä videokameran kuvaa ei näy. Eli se täytyy laittaa päällimmäiseksi. Eli täällä on nämä nuolinäppäimet, niin niillä on näppärätä, valitsee aktiiviseksi sen webkameran ja siirtää sen sitten tuonne ylös. Noin. Ja tätä pystyy tässä siirtelemään, mihinkä haluat sen laittaa. Ja sitten sitä pystyy myös pienentämään. Itse laitan sen nyt tänne vasemmalle alas. Noin. Ja tässä nyt oikeastaan on niin kuin nämä perusasetukset, että tosiaan niin voi minne haluaa niin laittaa tämän. Noin. Ja se olisi niin kuin siinä, että tännehän pystyy sitten lisäilemään tätä kautta niin kuin vaikka mitä tämän alle, niin kuin mitä säätöjä haluaa tehdä, mutta videoita on siitä paljon kyllä sitten tuolla netissä, että mitä on. Niin. Nyt kun tämä on selvä, niin mennään tänne aloita tallennus, klikataan sitä, ja tämä voidaan, älä sammuta tätä ruksista, vaan laita sen tuonne palkkiin. No ja nyt kun se nauhoittaa tätä, niin täällä alhaalla ei näy sitä kameran kuvaa, niin ei pidä hätääntyä. Se kyllä tulee sitten näkymään siellä, kun toistat sitä nauhoitusta. Ja pannaan tuo nyt tuonne vielä alas ja käydään tsekkailemassa, vaikka täällä on seikkailla ja vähän tämmöistä esimerkinomaisesti näin. Eiköhän tämä pituus siihen riitä, niin sitten mennään tänne ja otetaan tämä OBS Studio esiin, klikataan täältä. Ja tässä pysäytä tallennus. Noin. Ja nyt sitten mennään tänne tiedosto, näytä tallenteet. Niin se täältä löytyy. Ja noin, niin täällä nyt näkyy tämä. No ja nyt kun se nauhoittaa tätä, niin täällä alhaalla ei näy. Niin nyt näkyy kumminkin se kamera tässä. Se kyllä tulee sitten näkymään siellä, kun toistat sitä nauhoitusta. Näin, niin minä. Eli näin yksinkertaisesti tämä on, ja tämä on tosiaan tämmöinen rautalanki-versio, että saapi niinku tämmöiset perusteet tähän. Tämä on hyvä, ja tässä on sitten tosiaan paljon säätöjä tehtävissä. Mutta kiitos kun katsoit.